No niin, morjesta kaikille. Se olisi MK täällä ja tosiaan nyt on sitten CPSn 69. osa. Ja viime jakson lopussa taisin sanoa, että mä tekisin tämän jakson aiheesta, hetkinen, nyt mä en edes muista koko nimeä. Sexual Offender Man, kyllä. Mutta kattelin sitten hieman internetistä, että minkälainen paasta tää on, ja mä sanon, että se menee mieluummin näihin trollpastoihin, tai siis creepypaskoihin, kun creepastaa suomeksi sarjaan. Ja koska sille löytyy varsin sopiva korvaajakin tähän sarjaan, niin selostetaan mieluummin, tai siis luen mieluummin teille sellaisen tarinan kuin Normal Porn for Normal People.com oikeastaan. Ja kyllä, se on itse asiassa ihan aito nettisivu, mutta puhutaan siitä sitten vähän tarkemmin vielä jälkikommenteissa. Minulle tämän tarinan suomensi Bow Tsee Juice. Mä en ole varma, sainko nyt tuon ihan oikein, mutta nimi ainakin näkyy ruudulla ja sillain. Mä sain monta suomennosta tästä. Mä kiitän kaikkia, jotka uhras aikaansa sellaiseen. Aloitetaan tämän aika eriskummallisen tarinan lukeminen. Kaikki tietävät, että jos surffaat netissä tarpeeksi kauan, tulet näkemään hyvin sairasta paskaa. Tämä on hyvinkin totta, jos tarkoituksella oleskelet arassa paikassa internetissä. Olen nähnyt pari juttua, mitä minua ei kiinnosta kertoa, mutta yksi asia, minkä tulen aina muistamaan, on sivusto nimeltään normalpornfornormalpeople.com. Ensimmäinen asia, minkä huomasin olevan outoa, oli etten edes etsinyt tällaista sivustoa. Se tuli sähköpostiini joltain, ketä en edes tuntenut. Sähköpostissa oli seuraavat sanat. Hei siellä. Löysin tämän hienon sivuston, mistä saattaisit tykätä. normalpornfornormalpeople.com. Jaa se muillekin. Ihmiskunnan hyväksi. Melko tavallinen ketjukirje, vaikka URL-osoite herätti uteliaisuuteni, niin kuin viimeinen huomautuskin. Minulla oli hyvin tylsä päivä, kun sain tämän, joten tarkistin, että minun viruksen torjuntani oli toiminnassa ja painoin linkkiä. Se oli hyvin tyypillinen, hyvin yleisen näköinen sivusto. Se antoi vaikutelman, että sivuston ylläpitäjät juuri ja juuri antoivat vittuakaan siitä, että saisivat sen näyttämään hyvältä. Kirjoittajalla vaikutti olevan hyvin huono englanti, ja etusivu oli hyvin pitkä, tylsä ja epäjohdonmukainen paasaus siitä, että ei ole muistanut tai tallentanut jotakin. Sivustolla oli myös hyvin outo mainoslause, mikä meni näin. Normaalia pornoa normaaleille ihmisille. Verkkosivusto perustuu epänormaaleihin seksuaalisuuksiin. Koska se kuulostaa tuollaiselta, en ollut varma, olinko katsomassa pornoa vai olinko eksynyt johonkin eugeniikkaohjelmaan. Mutta olin nyt täällä ja olin hyvin kiinnostunut siitä, mitä katsellessa normaalit ihmiset saavat kiveksensä kiristymään. Joten selailin kaikki paasaukset läpi, ja ei mitään. Sivu ei näyttänyt linkittävän millekään toiselle sivustolle, ja olin juuri lähdössä, kunnes huomasin, että jokaisella sanalla oli eri linkki toiselle sivustolle. Joten niinpä klikkasin yhtä sanoista, ja se johti valkoiselle sivustolle, missä oli pitkä linkkilista muodossa normalpornfornormalpeople.com kautta random kirjaimia. Pysähdyin hetkeksi ja kysyin itseltäni, halusinko tuhlata ties kuinka paljon aikaa klikkaamalla satunnaisia linkkejä, mitkä todennäköisesti antaisivat koneelleni viruksia. Ajattelin odottaa pari minuuttia, jos vaikka jotain ilmestyisi. Napsautin taas yhtä linkeistä, ja minut lähetettiin toiselle sivustolle.
tämä sivusto oli ihme kyllä täysin erilainen kuin muut. Olin juuri sanomassa, että vitut tästä, kun olin painanut kolmatta linkkiä, milloin video tuli esiin. Se oli nimeltään peanut.avi. Se oli 30 minuutin video miehestä, naisesta sekä koirasta keittiössä. Nainen teki maapähkinä voileivän, kun mies taas laittoi koiran istumaan ja syötti leivän koiralle. Tässä kaikki, mitä koko 30 minuutin videon aikana tapahtui. Oli selvää, että kameramiehen piti lopettaa kuvaus ja odottaa, että koira pystyy syömään uudelleen. Koira näytti lopussa hyvin sairaalta. Tiedän, mitä juuri nyt ajattelet. Mitä helvetin tekemistä tällä on pornon kanssa? Ei aavistustakaan. Olen nyt nähnyt noin 2 tusinaa tämän sivuston videoita, eikä millään niistä videoista ollut minkäänlaista tekemistä seksuaalisuuden kanssa. Nähtyäni peanut.avi:n menin erääseen kuvapalveluun yleensä pelaamaan ja näyttämään sekä kertomaan, kun minulle tapahtuu outoja juttuja, juuri kuten tämä. Mutta joku oli jo tehnyt viestiketjun tästä. Joku, joka on saanut tämän saman ketjuviestin. Viestiketju sai paljon muita ihmisiä, keillä ei ollut muuta tekemistä kuin tutkia sivustoa, ja näin löysin paljon muita videoita. Useimmat näistä 2 tusinasta videoista olivat hyvin rauhallisia ja ne lähinnä koostuivat ihmisistä puhumassa kameran miehelle. Tapahtumat tapahtuivat huoneissa, joissa ei ollut minkäänlaisia muita huonekaluja kuin kirjoituspöytä sekä pari tuolia. Tarkoitan, että ei ole yhtään mitään seinillä eikä muita huonekaluja. Koko huone oli hyvin kylmä ja bakteeriton, sen pystyi tuntemaan. Videoissa esiintyvien ihmisten keskustelut olivat vain mihinkään johtavia keskusteluita heidän edellistä töistään sekä kiusallisia lapsuusmuistoja. Odotin jatkuvasti jonkinlaista keskustelua siitä, mitä he tarkalleen olivat kuvaamassa tai mistä aiheesta sivusto oikein oli, mutta ei tietenkään. Ei mitään. Et tule koskaan tietämään, mitä tekemistä tällä oli oikein pornon kanssa, jos et nähnyt sitä nimitystä asian yhteydessä. Yhden asian myönnän. Ihmiset, jotka esiintyivät videoissa, olivat aika hyvän näköisiä. Kuitenkin ne videot, mitkä tekivät sisältöä, mitä voisi jo kutsua jollain asteella seksuaaliseksi, olivat ne, missä asiat menivät todella oudoiksi. Annan lyhyen kuvauksen muutamista oudoista videoista. Jos todella kiinnostaa, voit yrittää metsästää näitä torrent-sivustoilta. LickedClean.avi. 10 minuutin video kuvattu salaa, jossa näemme korjaajan korjaamassa pesukonetta ensimmäiset 2 minuuttia. Kun se on korjattu, korjaaja juttelee pienen hetken omistajan kanssa ja lähtee. Omistaja tarkistaa pari kertaa, että korjaaja on häipynyt ja alkaa nuolla pesukonetta ylhäältä alas. Tätä jatkuu 7 minuuttia. Jimbo.avi. 5 minuutin video lihavasta miimikosta, joka teki hommansa. Se oli oikeastaan aika hauska, etenkin se kun hän esitti nostavansa tuolin ylös, mutta se hajoaakin hänen painostaan. Viimeisen 30 sekunnin aikana kamera leikkaa staattisessa kohdassa lyhyesti ja leikkaa takaisin kohtaan, missä mies itkee hiljaa, vielä yllään miimikkoasu sekä meikit.
jonkinlaista hämärää fetissiä. Diana.avi. 4 minuutin video, missä kameramies juttelee naisen kanssa eräänlaisessa tutkimushuoneessa. Tämä huone näyttää normaalilta, minkä voisi löytää tavallisen ihmisenkin kodista. Ei ole tarkalleen kerrottu, missä he ovat, kun Diana puhuu vain hänen viulunsoitostaan. Hän selvästikin soittaa viulua, mutta hän häiriintyy jostain jatkuvasti. En huomannut tätä ennen kuin joku viestiketjun kommentoijista huomautti siitä. Mutta jos katsoo peiliin taustalla, voi nähdä lihavan miehen kanamaskissa masturboimassa. Stumps.avi. 5 minuutin mittainen video, missä mies ilman jalkoja yrittää breakdancea DDR-maton päällä, mikä muistuttaa olevan Peanut.avi-videon keittiössä, mutta keittiö on tässä videossa paljon likaisempi. Taustalla kuuluu radio, mistä kuuluu musiikkia, mutta se loppuu 4 minuutin kohdalla, jonka kohdalla mieskin sammuu väsyneenä maton päälle. Hän hengittää hyvin raskaasti ja kysyy kameran takana olevalta henkilöltä lupaa levätä. Tämä kameran takana oleva henkilö raivostuu kammottavasti ja huutaa miehelle, että jatkaa tanssimista, mitä hän tekeekin. Voit kuulla tämän kameramiehen alkavan taas huutaa, kun video loppuu äkillisesti. Privacy.avi. Nainen Diana.avi:sta masturboi tutkimushuoneessa patjalla, samalla kun mies Stumps.avi:sta kävelee käsillään naamassaan jonkinlainen peikkonaamio. Ovi huoneessa on aina aiemmin ollut kiinni, mutta nyt se oli auki. Tässä videossa huoneen ainoa valo tulee itse huoneesta ja käytävä on täysin pimeä. Lähellä videon loppua voit juuri ja juuri nähdä eläimen juoksemassa käytävän läpi. Ja lopuksi viimeinen video, minkä näin. Useless.avi. 18 minuutin pituisessa videossa vaalea nainen jostain aikaisemmista haastatteluista on sidottu patjaan tiukasti kiinni. Hän yrittää huutaa apua, mutta hänen suunsa on teipattu kiinni. 7 minuutin kuluttua mustapukuinen mies maski päässä avaa oven, mutta ei astu sisään. Hän pitää sen sijaan ovea auki eläimelle, mikä juoksi käytävän poikki aikaisemmassa videossa. Se paljastuu tässä vaiheessa olevan aikuinen simpanssi, minkä karvat on ajeltu kokonaan pois ja maalattu kokonaan punaiseksi. Se näytti hyvin nälkäiseltä ja rääkätyltä, pitkiä haavoja simpanssin olkapäillä sekä selässä. Kun simpanssi tulee huoneeseen, mies mustissa sulkee oven takanaan. Simpanssi haistelee ilmaa hetken ja huomaa naisen sidottuna patjaan. Eläin vimmastuu ja alkaa raadella naista. Hyökkäys jatkuu seuraavat pitkästyttävät 7 minuuttia, kunnes nainen vihdoin kuolee. Simpanssi syö naisen lihaa ruumiista seuraavat 4 minuuttia, kunnes video loppuu viimein. Viestiketju räjähti tästä, kun tämä video ilmestyi ja ihmiset puhuivat tästä hyvin kauan. Kun tulin takaisin katsomaan keskustelua seuraavana päivänä, huomasin sen olevan poistettu. Yritin aloittaa toista keskustelua, mutta minut estettiin siitä syystä.
Yritin laittaa sähköpostia sille, kuka lähetti minulle kyseisen ketjuviestin. Lähetin hänelle 5 viestiä. Ne viestit eivät koskaan saaneet vastausta. Yritin aloittaa keskustelua muissa paikoissa, mutta minut estettiin monia kertoja. Itse sivusto on poistettu noin 3 päivän kuluttua useless.avi-videon jälkeen, todennäköisesti koska joku otti yhteyttä viranomaisiin. Ainoat todisteet siitä, että normal porn for normal people on koskaan ollut olemassa, on joidenkin kuvan kaappaukset sivustosta ja videoita, mitä he tallensivat ja latasivat sitten torrenteilla. Suosituin useless.avi kuvankaappaus löytyy Gore-sivustoilta. Minne ikinä lataatkin näitä videoita. normalpornfornormalpeople.com poistaa ne myöhemmin. Jees, no niin, elikäs tässä oli tämä Normal Porn for Normal People creepypasta. Mä uskon, että suurin osa jo tietää, mitä mä aion sanoa tähän alkuun. Eli tää oli varsin outo tarina, no shit Sherlock. Mutta silti jotain, mitä mä odotin tästä nimestä päätellen, että mä odotin siitä häiritsevää tarinaa, outoa sellaista, ehkä jollain tavalla pienesti hauskaakin, mutta ei suinkaan kovin karmivaa tai pelottavaa. Ja sitä se juuri olikin oikeastaan, että jos ollaan ihan tarkkoja, niin tää muuttui kunnolla häiritseväksi vasta loppupuolella. Ennen sitä se oli enemmänkin vaan outo ja joissain kohdissa sai ihan pienet tämmöset hehe-naurut. Että mä sanoisin, että aika iso tekijä sen kohdalla, miten lukija tai kuuntelija arvostelee tämän tarinan, on huumorin taju, koska jotkut tosiaan pitää semmosesta niin kun, vähän seksuaalisuuteen, voisi kai sanoa, liittyvästä huumorista. Niin jotkut tulee varmaan olemaan silleen kommenteissa, että tää oli hauska tarina, ja jotkut on silleen, että ei se ollut ollenkaan hauska. Niin tällaisen creepypastan kohdalla mä sanoisin, että huumorin tekijä, eikö siis, että huumorin taju on aika ratkaiseva tekijä periaatteessa. Mut kuten sanoin, niin ei oikein pelottava muuten ollenkaan. Se oli outo koko ajan, mut sit se eskaloitu enemmän häiritseväksi loppupuolella, ja sitten se oli kyllä pienesti karmivakin sen useless.avi-videon kohdalla, kun rupesi kuvittelemaan sitä skenaariota, vaikka ei oikein oo mitään erityisen sellaista täysin uutta kauhumaailmassa se viimeinen skenaario siinä useless.avi:ssa. Mutta oli se kyllä melko se häiritsevää kuvitella kuitenkin. Ja se simpanssi itsessään vaikutti tosi niinku karmivan näköiseltä. Tää sivusto on olemassa, mutta se on kyllä aika erilainen kuin tarinassa. Ja mä en ole tutkinut sitä syvemmin. Se vaikuttaa tosi kummalliselta. Ja te saatte itse mennä tutkimaan sitä, koska mua ei nyt silleen erityisesti kiinnosta tällaiset asiat. Mä en linkkaa sitä edes descriptioniin, se löytyy niin helposti googlettamalla. Mutta tää oli siis, no etenkin erilainen, jos jotakin, teemaltaan. Ja se pistää vähän miettimään, että minkälaisia outoja asioita ja sivustoja voi netistä löytää. Siksi mä kysynkin sellaisen kysymyksen teiltä, että mikä on oudoin nettisivu, mihin olette, no vaikka sattumalta eksyneet tai kaveri on kertonut teille siitä. Ja ylipäätänsä se, että niin kun, tää on jollain tavalla pornoon perustuva creepypasta, tai no siis eihän tota voi pornoksi oikeastaan sanoa. Periaatteessa voi, kun sen yhdistää creepypastaan. Niin siis mun mielestä on semmonen teema, mikä on silleen niinku tavallaan toimiva, vaikka tää ei nyt ollutkaan erityisen pelottava, mut jotenkin jännää, että tällainenkin löytyy, eikä oikeastaan hirveän yllättävääkään. Mä annan tälle, no te tuutte varmaan heittämään kiviä mun niskaan, kun mä sanon tämän. Mä annan tälle arvosanaksi 6.5/10, koska tää ei ollut mun mielestä sinänsä kovin hyvä creepypasta. Tää oli kyllä tosi mielenkiintoinen ja outo tarina. Ja oli kyllä pikkusen karmivakin siinä loppupuolella, tai aika karmiva. Mut jotenkin niin mä en osaa sanoa, että tää on, jotenkin mä en voi sanoa siis, että tää on erityisen hyvä creepypastana. Mutta joo, mitäs mieltä itse olette tästä tarinasta, tuosta sivusta ja tosiaan mikä on oudoin nettisivu, mihin olette törmänneet? Eipä meitsin kannat muuta, nähdään tulevissa videoissa, se olis morjees.